No viime viikon kauppojen savut alkaa pikkuhiljaa hälvenemään ja nyt on aika tuoda eetteriin sitten piinattu rellu. Sillä tämä 2012 vuosimallin Renault Laguna on erittäin kaunis yksilö. Tätä on pidetty kuin kukkaa kämmenellä. Täällä on ajettu vain 296 000 kilometriä ja jokainen kilometri on ollut yhtä tajunnan räjäyttävää nautintoa, mitä tällä on saanut mennä. Kattokaa tätä takakonttia. Se on kaunis. Se on iso. Ja jos sä haluat päästä tämän sisään, sun täytyy painaa taikanapista. Sieltä niin, sä pääset sisään. Ja siellä on tilaa kaikille. Tämä auto antaa sinulle sellaiset kyydit, että sä et voi mitään muuta kuin käydä kuumempana ja kuumempana koko ajan.